Mamma nous. Mutta tiesitkö sen? Mä oon tällä hetkellä Kankaanpäässä. Rampikommit tapahtumassa. Sillä ei ole mitään vitun merkitystä. Kello on 1 yöllä ja mä oon yksin täällä. Koska mulla on teille tosi tärkeä ilmoitusasia. Mä oon rakastunut. Mä oon yhdistynyt mun rakkaan kanssa. Tää on mun rakas. Se on tää puu tässä. Se on mun rakas. Ja mä rakastan sua oikeesti. Kaikkeni sun puolesta oikeesti. Ja siis mä tapasin tän puun 2 vuotta sitten ja rakastuin ja viime vuonna mä en käynyt halaa sitä puuta ja mulla on tosi paska fiilis siitä. Mä käyn moikkaa tätä mun puuta. Mä oikeesti itkin näin, se on kyynel. Kiitos joo. Piti hyvittää sitä jotenkin ja kävin sit nyt halasta puuta. Vittu siellä se on, se on yksin siellä. Sitten joutuu ottaa taas vuoden, et se näkee mut. Meni verran yksin kävelen takas tuosta tapahtumapaikalle. Koska mä kävin halmassa puuta. Vittu. Anteeksi. Se on vaan niinku surullista. Ja niinku tämmöstä. Puut joutuu olemaan yksin. Tai siis niinku. Se on mun ainoa ystävä. Se on enemmän kuin ystävä. Mä haluan olla sekä enemmän kuin ystävä. Mä en tiedä, haluanko se olla. Se on enemmän kuin ystävä. Ja siis niin. Se on oikeastaan vittu. Mulla on niistä hiuskisvu. Mut se niinku. Mä en usko, että sillä on ystäviä. Tai mitään muutakaan. Ja se niinku. Se on seistä päivät pitkät yksin. Mä koko ajan kiinnitin sen huomioon. Niinku tohon puuhun, ei mä nyt siitä oo kiinnostunut. Noi puut tossa, no ei tässä kyllä näy noita puut, näkyypä. Ja tossakin on joku puu. Ja kaikkialla on puita. Ketä ei kiinnosta ne. Ne on vaan silleen, fuck it, tossa on joku puu, fuck it. Mä en niin sun kiinnostunut noista. Ja sit on toi 1 puu. Ja sitä mä rakastan. Ja siis, kyllä mä haluaisin halata muitakin puita. Mut kun mä pelkään, että sille mun puulle tulee semmonen fiilis, että mä vetään sitä, että mulla on joku toinen. Mutta kun mä en halua osoittaa, että mulla on jotain toista tuolla. Koska mulla ei oo mitään toista. Mulla on vaan se 1 ainoa puu. Mä haluan pitää se siinä, mutta se on oikeesti tosi surullista ajatella, että nämä kaikki puut ja muut. Vahainen pieni ylitys. Niin se on surullista ajatella. Nämä kaikki puut, jotka tulee yksin. Kun niillä ei oo ketään, joka niistä välittäisi. Joka niitä rakastaisi. Joka on kiinnostunut elämästä. Koska ihmisiä ei kiinnosta. Ja siis niinku. Anteeksi. Se mun pointti tässä on. Niin, mun mielestä jokainen puu tarvitsee halauksen. Ja mun mielestä niin jokaista puuta pitäisi halata. Ja jokainen puu on mun mielestä halauksen arvona. Ja mä tiedän, että mä oon huono rakastaja tälle puulle. Koska mä oon tosi arvoinen. Ja viime vuonnakin mä unohdin. Mulla on oikeesti tunnan tuski siitä. Tänä vuonna. Nyt mä oon onneksi hyvittänyt sen, kun mä kävin ennen, jos mä aloitin kuvaamaan, niin Almasta kanssa. Siis aika pitkälti minuutti ennen. Niin mä koen, että mä oon niinku hyväksynyt tai hyvittänyt sen mun tekon, että mä unohdin. Mut siis sieltä oli sellaisen yksin. Sillä ei oo ketään. Muillakaan puilla ei oo yhtään ketään. Ja mä nyt lopetan ton videon tähän ja muistakaa halata puita. Muistakaa, että nekin ansaitte rakkautta. 3 Life Matter. Ei kun mikä. #3 Lives Matter.